No niin, katsotaan kuinka paljon tääks maksaa. Miks se maksaa niin paljon? Sä maksat 0 Kevin.game. Sano sille, jolla ei ole mitään täällä. Kevin kuuluu superior. Kevinkin superior ei ole te tässä videossa. Vaan Team Mr. Gamer. Niin. Ai Felo, Felo. Tuu tänne. Tuu tää juttuun. Game Mr. Gamer. Paina tuo juttu, tuu tonne. Noin, vaihtaa musiikki. Noin. Felo on surkea tässä pelissä. Ainakin tiekkoinalla. Ja me voisimme kokeilla tai helppoa niin kuin aloituskierrossa sulle, okei? Okei. Siis me olemme ottaa... Helppo moodi. Dadpä on helppo moodi. Dadpä on vaikea moodi mieluummin. Sotekana. Ups. Come on! Mitä varmaan painan näitä nuotteita yläpuolella? Joo, tohti. Pello! Sun pitää se sen painaa oikeaan aikaan. Pelo, mennäänkö hyvin? Ei. Missä on 2 oikeesti? 4 nytten, oh my god! Come on! Sä teit hyvin. Ei oikeesti. Joo joo. No sun pitää painaa noita nuotteja oikein aikaan oikein suuntaan, okei? Okay? Okei. Otetaan nyt helppo. Joo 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 joo. Bob beep. Beep boob. Vaikea moodi. Ei vaikea. Selvä. Normaali moodi sitten. Helppo moodi sitten. Mä otan me normaali moodiin, okei? Okay? Mulla on me normaali moodi ihmisiä. 3, 2, 1. Joo, hyvin. Hyvin menee, Felu. Come on, fellow! Tapisco, palu! Tapisco, palu! Tapisco, palu! Sä oot surkee! Se ei parunkin! Sä oot surkee, fellow! Haluatko kokeilla joku muu paikkaa kokeilla räpätä? Joo. Okei, mikä paikka vaikka? Täällä. Suvaanko mä tähän suuntaan näin roskiksi lähellä? Koska sä oot roskaa tässä pelissä. No ei, otetaan vähän sen vaikeampi. Okay. Mutta ei niin vaikeampi. Okei, otetaan vielä kumpa. Otetaan seuraavaksi. Ipapa outset. Otetaan sit normaali moodi. Ei ku helppo moodi. Okei. Tää on sun tää video on niinku osa niinku sun harjoitusta. Mut mitä sä haluat kokea vaikeampi? Impro outsit on vähän sen vaikeampi. Ei. Ja sä meet ekana. Koska tos puolella? Tietenkin. Konfellu. Konfellu.
hyvä. Ops. Mä olin vahingossa pois pelistä. Mun piti kuolla, mutta mä olin pois vahingossa pois pelistä. Hitsi. Pialistaa annismattomasti, okei. Miten sun harjoitus menee, Felu? Oiko kiva harjoitella? Onks ei? Miten? Miksi ei oo kivaa? Mä kuolin. Et kuollut. Missä sä oot? Sä oot tuolla. Totta kai sen pikku höpsö lapsi. Haa, sä sä moki. Noin. Kokea uudestaan. Sä sä moki. Tuu tänne, Felu. Tuu pitää kautta moki. Miksi sä menet niin hitaasti? Koska ei mulla ole mitään nopeusvoimia. Boom! Tehty, sain sut kiinni. Mennään vielä junalla. Okei. Okay. Tää paikka... Sätti paikka! Mä voin myös soittaa. Okei. Okay. Se kuulostaa hyvältä. Mä voin mennä tähän puolelle, koska tää on mun puolella aletaan. Filu, ensi musiikki on niin vaikea, että sun pitäisi painaa vaikka kaikkia nappeja. Joo, tollattiin. Mä en tee noin, koska... Mä ensi päivänä. Se, mitä sä teet, pitää ensi päivänä, koska sä oot niin huono. Mutta mä en ikään ensi päivänä. Mä en ole vielä syönyt sitä. Oi, Fellu, tule tänne. Piku hidastelija. Ei, missä tohon puolelle? Missä tohon puolelle? Joo, mene tohon puolelle. Joo, tullattiin. Kyllä, jos sä pidät tätä peliä tarpeeksi paljon, se pystyt kyllä tulla hyväksi, Fellu. Okei? Okay? Otetaan nyt helppomuudi. Otin vaikea moodi ja vaikea musiikin. Elo, sä voit päivänä tätä painaa kaikkia nappeja. Älä ne. Joo, tolattiin. Mutta mä en tee niin, koska mä en tykkäs päivänä tässä. Päivänä minä olen looserille. Mitä, mikä tää laittaa sua, Fellu? Joo, Fellu, sä pääs kyllä. Sun pitää painaa niitä nuotteja. Ei vielä. Heti kun sä näet nuotit, sitten sun pitää painaa niitä, okei? Okay? Paina harmaita nuotteja, hyvä. Hyvä, Fellu. Sun pitää katso, kun sä painat siellä, okei? Okay? Jos jo vaan. Sun pitää katso, kun sä pajat niitä, Fellu. Mitä sä teit ton? Mitä? Sä katsoit alaa, mutta sun piti katsoa ylös, kun sä meit ylänuotille. Sä peet, Fellu. Mitä mä pärin? Pärinkö mä hyvin, Fellu? Haluatko kokea seuraavaksi tiekkoonella? Okei. Okay. Niin sä pääs kaikkein nopeammin niin kuin sun pitäisi! Hyvä, Fellu! Mä en sun sitten pitäisi päästä koko ajan kaikkien nappia, vaan pitäisi... mutta se toimi hyvin. Ketä voitti? Minä voitin.
The Mr. Gamer has won against Fellu Pellu 1. Älä itke, Fellu. Mä voin antaa sun voittaa. Mikä? Somebody. No niin. No niin, ruma. Oh. Mun skoori on 12,1 miljoonaa. Wow. Addin. Sitä, Addin, sä et edes pelata... Mä pystyn työtä. Addin, sä et edes pelata peliä. Mitä sun... Ja Henry... Henryllä ei oo mitään. Ahan on olla. Voi Henry, etkö ota... One me one me boy, one me one. One me one. One me one me. Boy. No niin. Mä pätän Henry, kas Henry oli Henry on ihan lolla sisään. Se on hauska hänen, varsinkin kun mä kokeen Zordia hänen. Onks tää run? Mä näytän nyt runia vielä täällä yhtään sisään. Voisin kyllä katsoa run. Oh, Henryn heitot just latautui. Come on, Henry! Mä viimekin! Joo, mä taidan voittaa. Jos en mä tuun suruiseksi. Oh god, no! Oh god. Hei, ainakin mua en oo pisteitä kuin Henrylla. Miten Henry on heavy? Hän ei oo sikaa paljon scorea. Oh god. Oukaa! Mitä kuka pystyisi... Tää on kaikista eniten missusta mä oon ikinä saanut yhdellä musalla. Varsinkin lyhyllä. Tuo oli lyhyt musa. Miten mä saan jo noin paljon missuksesi? Samalla, täältä ei vetää miksi mä en opeta Felua tätä peliä. Hän piti mennä suihkuun. Sen takia. One me, one me, bro, man! Mä räppään banania vastaan. Joo, tästä tulee olemaan hyvää. Tästä tulee olemaan hyvää. Fruity reverse. Kaksi hard. Okei. Okay. Mä missin kaksi. Kivaa! Joo, mä hävien. Bad bad. Man, so this is sick. Katsotaan se liikkeet muuten. Wow. GG. Wow. Tuli räkkää. Mä kokoan taas ruoan. Robot insane.
Ja sitä pitää tehdä tässä surun paikassa, koska se näyttää hyvältä. No niin! Yritä paras, Jeva! Joo, mä vien. Oh god, no! No! Auta lakaa. Niinku mä oon tota olla, niinku miten joku voisi pyssisi missata tässä? Miten koko ei voi missata tässä pelissä? Se on kysymys. Jota mä haluaisin saada selville. GG boy, GG! Ballistic. Ballistic. Skeppistic. Mä en ymmärrä tätä. Okei, miksi mä teet tosta vitsiä? No paikkaa, mitä mun vaivaa? Tää on jätkiä. Robert ja Garcelo, okei. Let's see what this is about, boys. Noni. Mä en saanut tää Rob jätkää räppäämään vastaan, sanoi ei. Okei. Mut ihan sama. Hän on vähän ravia. Se on ova. Hitsi! Mikä tää on? Dunk. Okei. Okay. Hei, dunk on helppoa. Ja voittaa. Eikö muut tähän tehkää? Missä mä tuun tosiaaksi? It was too easy, Zang. Liian helppo musiikki.
Casanova, oot. Let's go! En ootka. Mahtavaa. Onkö? Okei. Tataan vai? Neupää vielä. GG, boys. GG, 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 GG. GG. No, et joku muu. Come on, et joku muu. Wow. No, katsotaan, ketä voisin rakata. Täällä ei ole ketään, joka... What? Yeah, I have to reset my character, bro. I'm faster, boy. No, sä oot jatkako mä voisin mennä Gasper, Parish. Voisi vaikka Gaspel. Gaspel on kiva. Otetaan tää paikka. Ei oo, hetki. Mä en tiedä, mikä paikka voisi mä ottaa. Store up, dubu. Come on. Funky Friday, adopt me. Eric, mitä hitsi sä puhut? Okei, mä vaan hävin. What? It's not even close. Se on lähelläkään. It's not even close. Se on lääkän adopt mitä.
Se on lähelläkään adopt me, okei, okay, se ei ole lähellä, ei lähelläkään. Se ei ole lähelläkään. Ei lähelläkään. Nää. Oh my god, jäbä. Mun päivä, oot niin tyhmää. No niin, voisin oksia. Mä en tehnyt monika. Demaisu vaikka. Demaisu voisi olla aika hyvä. Okei. Okay. Your demise. Your demise have come. Noin. Miksi? Paitsi. Tiitu tuti uta tiitä. Tiitu tuti uta tiitti. Mä missä kymmeni. Hyvä työtä minä. Mä oon missä yksi. Mä oon tullut huolta nytten. Speed up! Yucky! GG! No ja laitakapaikka tää videosta tykkäsitte. Tässä mun kanava. Ja mä jätkin päätkö puolesta laatikkoa, jos mä muuttu harmaaksi ja totta tilat. Ja painatkaa peukkunappia, jos se muuttuu mustaksi tai siniseksi totteen laittanut teukun. Ja mä oon Missy Gamefin ja me nähdään ensi videolla. Heippa!